Tänään on 21.11.2020 ja saatiin ensimmäinen lumimaahan ja me ollaan täällä seurakunnan viikonloppuleirillä Viktorpissa. Ja mulle tuli tähän tuolla aamiainen päällä ja käynnissä ja mulle tuli tähän opetus siitä, että Jeesus on tie, totuus ja elämä. Ja koska Jeesus on tie, totuus ja elämä, on Jeesus tie Jumalan luokse. Ja turvaamalla totuuteen me turvaamme Jeesukseen. Ja Jeesuksen ilmoittama totuus kaikuu Raamatun lehdillä. Eli kun me myönnämme nöyränä sen totuudeksi, mitä Jeesus totuudeksi Raamatussa ilmoittaa, me turvaamme Jeesukseen. Eli kun myönnämme sen, että mitä Jeesus kieltää Raamatussa, sen hän myös kieltää siellä. Ja niitä tekoja pitäisi vältellä. Ja niistä teoista pitäisi pyrkiä kokonaan eroon. Näin me kävelemme tiellä yhdessä totuuden kanssa siihen turvaten ja saavutamme elämän, eli ikuisen elämän. Jeesus on kuitenkin myös totuus, jota ei löydy Raamatun lehdiltä. Ja silloin Jeesus on se totuus, joka todella on totuus. Ja mä aion nyt kohta kertoa, mitä mä yritän kertoa teille. Ja Jeesus on ylpeitä vastaan, mutta nöyrille hän antaa armon. Ja tämä tarkoittaa sitä, että kun me myönnämme totuuden totuudeksi, me olemme nöyriä. Eli myönnämme Raamatun ilmoituksen totuudeksi. Ja olemme silloin Jeesuksen edessä nöyriä ja olemme nöyrtyneet Jumalan väkevän käden alla. Ja nyt mä aion kertoa, mitä totuutta minä Raamatun lisäksi tarkoitan. Mulla on tässä mun takissa heijastin. Ja se on mun takin vetoketjussa kiinni. Kun mä oon käynyt paljon sienessä, niin siellä on ollut ajoittain kylmä. Ja mä oon tarvinnut talvitakin sinne syksyisin. Kiitos Jeesus, että autat ja siunaat. Ja auta tämän opetuksen kertomisessa niin, että tämä myös ymmärretään. Aamen. Ja mulla jäi tähän vetoketjun, kun mä vedin tämän takin vetoketjun kiinni, niin jäi aina se vuori tonne vetoketjun väliin. Ja mä en saanut tätä vetoketjua kiinni. Joten mä yritin sitten ratkaista tämän ongelman ja leikkasin vähäsen sitä vuorta pois sellaisesta kohdasta, että kun tämä takki pestään, niin se vuori ei lähde sieltä purkaantumaan pesukone pesussa, vaan pelkästään se erillinen läppä, joka on ommeltu vetoketjun suojaksi tänne sisälle, ettei vetoketjun läpi pääse kylmä ilma puhaltamaan, niin vain se voi purkaantua. No mutta kun mä sen tein, niin ongelma ei ratkennut. Kun mä lähdin sieneen ja mun piti pistää vetoketju kiinni, niin se jäi edelleen siihen vuoreen kiinni. Ja mä jouduin tappelemaan tämän asian kanssa joka kerta sieneen lähtiessäni. Ja mä oon käynyt paljon sienessä. Ja kun mun takki on vielä sellainen, että kun mulla on liivit mulla mukana täällä takin alla, niin, ja mulla on liivin taskussa aina tavaroita, joita mä ajoittain tarvitsen. Ja kun mun takin vetoketju on sellainen, että kun mä kaivan takin alta olevasta liivin taskusta jotain, niin tää takin vetoketju aina aukeaa. Joten mä monta kertaa päivässä on joutunut tappelemaan tän mun vetoketjun kanssa, kun mä en saa sitä kiinni, koska vetoketju menee aina sinne, vuori menee aina vetoketjun väliin. Ja tää oli tosi
ärsyttävää. Monta kertaa päivässä sama ongelma ja siinä kesti joskus jopa 5 minuuttia ennen kuin mä sain sen kiinni. Ei ehkä ihan 5 minuuttia, mutta melkein. Ja monta kertaa päivässä. Ja tää oli tosi ärsyttävää. Ja mä jätin sen joskus auki, koska mä en jaksanut enää tapella tai en saanut sitä edes kiinni. Ja mun piti se taas vähän ajan päästä aloittaa uudestaan, koska terveys on mulle tärkeää ja mä myönnän sen Jeesuksen edessä, että minä en saa vilustua. Tai muuten koko perhe sairastuu. Ja mun piti se saada kiinni ja sitten ajan kanssa jo hermot menettäneenä mä sen sain. Nyt ihmiset haluaa ajatella, että onpa mulla huonot hermot. Mutta tää on siis monta kertaa päivässä toistuu. Niin se alkaa käymään vähän hermoille. No mä sitten, koska mä kuljen rukouksessa, minä myös rukoilin tän asian puolesta. Mä olin sitten hakemassa lahjaa tarhasta. On vähän lahjan 5 aikaa illalla. Ja silloin on jo pimeää. Ja mä tuun lahjan kanssa kotiin bussilla. Ja kun mulla on tällainen musta takki, sitä ei näe pimeässä, kun, varsinkaan kun ei ollut lunta silloin vielä, niin se on asfalttia vasten ja tämmöistä tummaa metsää vasten. Mä olen siellä näkymätön, koska mulla on myös mustat housut. Ja mä seisoin sitten näkymättömänä bussipysäkillä lahjan kanssa ja vilkutin bussille. Ja se kuski ei nähnyt mua, koska mulla ei ollut heijastinta. Mutta just siinä mun kohdalla, se joskus oli ajamassa ohi, niin se näkikin mut. Ja pysähtyi siihen ja poimi meidät kyytiin, mutta sanoi, että hei, sä tarvitset heijastimen. Ja mä myönsin tämän totuudeksi. Eli olin totuuden edessä nöyrä ja myönsin sen. Ja jos mä olisin käyttäytynyt niin kuin mä teininä käyttäydyin, kun mä olin hyvin ylpeä totuuden edessä, ja kun mun vanhemmat sanoi, että sä tarvitset tako heijastime, niin mä ajattelin teininä, että minähän en mitään heijastimia takkiini ota, koska se on lapsellista, eikä mun kellään kaverillakaan heijastimia ole. Olin siis totuuden edessä ylpeä, enkä ottanut sitä heijastinta. Mutta nyt minä olin totuuden edessä nöyrä, ja myönsin, että minä tosiaan tarvitsen heijastime, se on mun hengelle, se on niinku sellainen henkivakuutus. Mun päältäni ei enää aja autot, kun mulla on heijasti. Tai ainakin ei tapahdu se vahingossa. Ja bussikin pysähtyy, koska ne näkee mut. Ja mä menin kotiin ja kerroin Piritalle, että mä tarttisin heijastimen. Ja lahja kuuli sen. Mä ajattelin, että mä pistän sen heijastimen mun hihani. Mutta kun lahja kuuli sen, että mä tarvitsen heijastimen, lahja lähti etsimään omien lelujen joukosta heijastinta. Ja toi mulle heijastimen, jossa ei ole hakaneulaa, vaan sen saadaan tähän kiinni, tähän vetoketjuun. Ja niin minun omat suunnitelmani, että mä pistän sen hakaneulalla hihaan, poistuivat ja minä pistin sen heijastimen tähän vetoketjuun. Nyt ongelma poistui. Nyt mä vedän tämän mun takkini kiinni eri tavalla kuin aikaisemmin. Ja se vuori ei jääkään enää tämän vetoketjun sisään, vaan nyt se menee joka kerta kiinni. Minä olin totuuden edessä nöyrä ja myönsin sen, että minä todella tarvitsen heijastimen. Silloin minä olin Jeesuksen edessä nöyrä, koska Jeesus on tie, totuus ja elämä. Niin tärkeää on turvata totuuteen. Koska ne, jotka vaeltavat totuuden ulkopuolella, vaeltavat omissa opeissaan, eli valheessa. Niin tärkeää on myöntää se totuudeksi, minkä Jeesus totuudessa ilmoittaa. Ratkeaa monet ongelmat, kun ylpeys poistuu. Jos mä olisin ollut ylpeä ja olisin sanonut mielessäni kuskille, että no joo, niinhän mä tietysti tarvitsen heijastimen, mutta en aio pistää. Tätä ongelmaa ei olisi poistunut. Minä en tätä ongelmaa poistanut, vaan sen poisti Jeesus, koska mä olin rukoillut sitä.
Ja Jeesus poisti sen niin, koska minä olin hänen edessään nöyrä, eli totuuden edessä. Minä pistäessäni tämän heijastimen tähän takkiin, vetoketjuun, minä en ymmärtänyt, että se poistaa sen ongelman, jonka se poisti, eli sen vuoren jäämisen sinne vetoketjuun kiinni. Mutta kun mä käytin tätä ensimmäisen kerran, mä huomasin, että hetkinen, ongelmahan on poissa. Ja mä epäilin, että se nyt näin voi poistua. Mutta niin se vaan on poissa. Se ei enää jää sinne vuoren sisään. Miksi mä sanon, että sen ollut minä, joka ratkaisi? Koska mulla ei ollut tätä ymmärrystä. Vaan sen ratkaisi totuus, eli Jeesus. Minä olin totuuden edessä nöyrä. Ja pistin heijastimen takkiini. Ja Jeesus päätti se, mihin se pistetään. Mä olisin pistänyt se hihaa, mutta Jeesus antoi lahjan kautta mulle heijastimen, jota ei hihaan voinut pistää. Ja ainoa paikka oli vetoketju. Ja minä pistin sen siihen ainoaan paikkaan, johon se pystyi pistää. Ja ongelma ratkesi. Nyt mut nähdään bussipysäkillä, vaikka mulla on mustat vaatteet. Ja nyt mä saan mun takkini kiinni, vaikka sen vuori jää sinne ilman heijastinta. Väliin. Olkaa siis nöyriä totuuden edessä ja totuutta ette aina löydä Raamatusta. Totuus on se, että minua ei nähdä pimeässä, jos minulla ei ole heijastinta. Tämän minä myönsin. Ja mun takkiongelma ratkesi. Siinä samalla, kun ratkesi se, että nyt minä olen näkyvä myös pimeässä. Kiitos, Jeesus. Sinun nimesi, Jeesus. Aamen.